Ja sit mä se ei ymmärtänyt mua, mä melkein sain jälki-istuntoon sitten. Ihan hirveetä. Joo, pistetään tähän. Joo. Ei se pistetään mitään. Siis onks toi tuossa meidän pöytää? Toivottavasti ei. Mä en kestä toi ihan kauheeta. Moi! Onko se sellainen pöytä? Miten sä voit syödä noin paljon? Mulla on nälkä. Hankka mulle vettä. Itsellenikin hae samalla. No niinpä, kato tuota perunamuusia, siinä on hirveitä kökköjä. Tässäkö tämmönen iso? Mikä kestää? Mulla on jano. Kiitos kun mikä. Niinpä. Joo, siellä oli vähän jano. Kestää, sori. Noin. Se on tää sun. Siis, mitä sä kuvittelet tekeväsi? Hei, anteeksi! Oikeesti ihan hirveän paljon. Tiedätkö sä paljon ne housut maksaa? Hei, anteeksi oikeesti. Ne on käsin tehty. Uniikkia. Kappaalista. Siis ei todellakaan Kyllä oo. varmaan on. Mä en osta halpisvaatteita. Mulla on samanlaiset. Hae paperia. Joo, anteeksi oikeesti. Se niinku itse ostaa sitä kappaa. Siis mitä toi kuvittelee? Ihan niinku mä pitäisin sellaisia halpisvaatteita. Niin. Mä en ikinä ostaisi sellaisia housuja, mitkä voi sanoa toisella niinku samanlaiset. Niin, niitten pitää olla. Se on inhottavaa. Tulisi joo. Hei, anteeksi, ota sulle paperia. Kuivaa. Enää. Siis sä kastelit sä kuivaa. Kaivasta pikkasen. Hopi. Ei noin kovaa, ne menee pilalle. Niin tulee niitä. Siis... Kuinka kuule ite omat mönjäs. Siis... Mä menen alun pöytään. Alun pöytään! Alun pöytään! Hei juu, nyt sulla olisi tilaisuus voittaa arpa, yeah! Rahat menee pienten eläinten hyväksi, yeah! Soitat vaan numero 16678, yeah! 16678, yeah! Noniin, ja rahat tosiaan menee pienten eläinten hyväksi ja voit voittaa rahaa, siis paljon rahaa, yeah! Wanna hell of the ride! Tässä on maha. Ja sitä vituutta. Sulla on mielenterveysongelma. Maha taitaa tarvita terapiaa. Nyt maha on tyytyväinen. Lapset, ruoka-aika! Tänään meillä on ruokana Chunky Fruity Chickenia. Laita kanat pussiin. Mä kääntelen! Minä kääntelen. Laita kanat uuniin. Valmista. Maistetaan. Kuivaa ja rapeaa. Moi, mä oon Arto. Tässä on mun paras kaveri Vilperi. Vilperin herkkua on viskasboksi. Oho, kaikki meni. Syöppä nyt, Vilperi. Vaikka se on koira, se syö kissan ruokaa. Mut ei se haittaa, kyllä se menee alas. Moi moi!
Sä tykkään mun elukasta ja mun elukka tykkää viskasista. Ja pomon paineet painuu taka-alalle. Now I know how to hölmöillään! Niin hölmöillään! Vaik väkisin sut rentoutaan. Perjantai hölmöillään. Me köllitään ja ollaan vaan. Sitten sorki kentällä.